Syötäisikö välipala? Otatko vähän kissan ruokaa ja siinä on kissan ruokaa ja makaroni. Noin, se maistuu hyvästi. Tämmönen hellepäivä vielä, niin syödään varjossa vähän välipala. Noin. Hyvin menee. Anna mennä vaan. Se kyllä jo äsken soit vähän. Että ei ollut kamera. Mä luulen, että nää kohta rupeaa naukumaan, kun ne niin paljon syö kissan ruokaa. Otatko vielä? Kato, siellä on lattiallakin. Nää. Tää on herkkua. Joo. Anna mennä vaan. No niin, se riitti. Hyvä, kiitti.